Uuden yhtenäisen järjestöilmeen kulmakivenä on Y-merkki, jonka alkuperäinen muoto on professori Kyösti Variksen käsialaa. Yhdistävänä kattosymbolina toimii yrittäjät järjestötunnus, joka muodostuu evoluution kokeneesta Y-järjestömerkistä ja virallisesta nimestä lyhennetystä yrittäjät nimilogosta. Nimihierarkia kertoo vaikuttajasta, joka toimii joka puolella Suomea, jokaisessa maakunnassa ja kunnassa. Identiteetti on järjestön kasvot. Se viestii, että järjestö on jäsenistöään lähellä, valtakunnallisesti ja alueellisesti. Suomen yrittäjillä on hieno tarina, historia ja tulevaisuus. Nämä asiat haluttiin myös osaksi uutta identiteettiä. Päävärinä on kirkas sininen, joka kunnioittaa järjestön perinteitä. Voimalauseet ja voimavärit kuvastavat uudistuvaa ja nuorekasta järjestöä, jonka tarina jatkuu suomalaisen yrittäjyyden puolesta vahvana myös tulevaisuudessa.